Yle Uutiset, hyvää huomenta, kello on 9. Israel ja Gazan palestiinalaisjärjestöt ovat aloittaneet 12 tunnin mittaisen tulitauon, jonka aikana siviileille toimitetaan humanitaarista apua. Ponnistelut kattavamman tulitauon saavuttamiseksi eivät toistaiseksi ole tuottaneet tulosta. Väkivalta jatkui aamun tunteihin saakka tulitauon lähestymisestä huolimatta. Viime yö Gazassa oli levoton. 18 päivää kestänyt konflikti on vaatinut lähes 900 kuolonuhria. Myöhään eilen illalla Israel ja Hamas pääsivät sopuun 12 tunnin tulitauosta, jonka on ollut määrä alkaa tänä aamuna 8. Tämmöisen lyhyen tulitauon aikana pystytään pelastamaan niitä ihmishenkiä, jotka vaatii välitöntä sairaalahoitoa. Se on se, mitä pystytään näillä evakuoinneilla tekemään. Pystytään toimittamaan ihan pikkusen yleensä juuri tämmöistä ruoka- ja vesiapua, mutta ehkä tärkeintä on se, että se antaa tämmöisen tauon kaikille ihmisille, jolloin voi rauhoittua, jolloin voi nukkua. Se on psykologisesti niille ihmisille ja heidän kestokyvylleen tärkeää. Alun perin Yhdysvaltain ulkoministeri John Kerry, YK:n pääsihteeri Ban Ki-moon ja Egyptin ulkoministeri Sameh Shoukry vetosivat siihen, että osapuolet pääsisivät sopuun 7 päivän tulitauosta. Kaiken kaikkiaan tämmöisissä aktiivisissa sodissa, niin mitä useammin näitä ruvetaan saamaan näitä taukoja, niin sen enemmän se enteilee siihen, että nämä neuvottelut voi johtaa ihan hyviin tuloksiin ja voidaan saada pitkäkestoisia tai pysyvää tulitaukoa aikaiseksi. Se luo uskoa kaikkiin ihmisiin ja se parantaa silloin juuri tämmöistä avun perille toimittamisen mahdollisuuksia. Kaikki pyrkii silloin siihen, että nyt pannaan asioita vähän kuntoon. Israelin viranomaiset ovat myös sanoneet, että heidän joukkonsa jatkavat Hamasin taistelijoiden tunnelien etsimistä ja vastaavat tulitukseen, mikäli sellaista tapahtuu. Se on täysin epäinhimillistä, että tämmöiselle suljetulle alueelle kohdennetaan niin paljon tulta. Punainen Risti on kritisoinut nimenomaan sitä, että nämä sotatoimet on ylimitoitettuja. Tulitaukoneuvotteluja jatketaan tänään Pariisissa. Neuvotteluihin osallistuu Yhdysvaltain lisäksi Britannia, Saksa, Italia, Euroopan unioni, Turkki ja Katar. EU on ilmoittanut uusista tiukennetuista Venäjä-pakotteista. Pakotelistalle on lisätty muun muassa Venäjän turvallisuuspalvelun FSB:n johtaja ja Venäjän